Mä oon treenannut vellolla mun hengityslihaksia tavoitteellisesti viimeiset 12 viikkoa. Samalla mä oon mitannut mun hengityslihasten voimaa Vello My Breathe älysuukappaleella läpi harjoitusjakson. Harjoitusjakson alussa mun hengityslihasten voima oli hyvin lähellä yleistä keskiarvoa. Mutta 12 viikon jälkeen tapahtui huima 60% kasvu sisäänhengitysvoimassa ja 16% kasvu uloshengitysvoimassa. Eli me voidaan todeta, että säännöllisellä velloharjoittelulla mun keuhkojen lihakset vahvistui merkittävästi. Toinen mielenkiintoinen havainto oli se, että mun Garmin älykellon arvioitu maksimaalinen hapenottokyky parantui harjoittelujakson aikana. Samanlaisia havaintoja löytyy myös tieteellisistä tutkimuksista. Esimerkiksi 12 viikon hengityslihasharjoittelujakso käsipallon pelaajilla paransi maksimaalista hapenottokykyä merkittävästi, kun taas kontrolliryhmällä ei tapahtunut parannusta. Ja tässä tutkimuksessa maksimaalinen hapenottokyky oli vielä mitattu laboratorio-olosuhteissa, eli se data on hyvin tarkkaa. Yhteenvetona mä voin sanoa, että velloharjoittelu ei vie paljon päivässä aikaa, mutta ne hyödyt voi olla merkittäviä.